Ja nyt varmistellaan asiaa, ennen kuin mennään seuraava laulun kippuun, että osaako täällä Hyvinkäällä ihmiset huutaa mitään? Nyt tämä seuraava laulu ei ole mitään ilman huutamista ja siihen tarvitaan yleisön apua. Kyse on nimittäin naapureista ja naapureiden välisistä suhteista, siis tämä siis kanssa käymistä. No niin. Naapureita on monenlaisia, on kerrostalo, rivitalo, omakotitalon naapureita, kesämökkinaapureita, vittumaisia naapureita ja kaikenmoisia naapureita, niin nyt pääsee kaikki naapurit ääneen. Olkaa hyvät ja huutakaa, laulu menee näin. Ha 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 ha!